Moi, mä oon Anna-Maria Kaatonen, 15V-tyttö Helsingistä. Mä käyn Oulunkylän yhteiskoulun 9. luokkaa ja olisin menossa pian lukioon. Elikkä olisin niin samassa tilanteessa kuin virtauksen ilmaisutaidon lukion menevät oppilaat. Mä harrastan kaikenlaista, mutta etenkin esiintymistä ja itsensä ilmaisua tukevat harrastukseni ovat pianosoitto, flamenco ja ratsastus ja teatteri. Teatteria mä oon harrastanut 8-luokalla koulun näytöksissä ja nyt mä olen mukana Suomen Kansallisteatterin nuorten ryhmässä. Mä oon muutenkin kiinnostunut elokuvien ja TV-ohjelmien tekemisestä, sillä ala-asteella tekemäni sketsivideoista hyvät muistot. Mä oon yhteistyökykyinen ja innostun kaikista uudesta.